Zaza. Tervetuloa takaisin BB2022 viikokertausten pariin, rakkaat katsojat. Tällä kertaa vuorossa viikko numero 2. Tällä viikolla BB orjuutti kauppatehtävässään asukkaita huvimajan rakentamisella. Leikkaaja, liimaaja, varastomies. Käsityöläinen. Jonka yhteydessä taloon käveli valkoiset kypärät päässään kaksi uutta asukasta. Aleksi, 22, Huittinen. Ei ku hei! Nyt mä kekkasin. Mä oon hyvä puhumaan. Siis sosiaalisissa tilanteissa mä oon tosi hyvä. Mä saan aika hyvin lukea ihmisiä. Ja sit kolmas, niin perfektionisti. Täysin päihteetön mammanpoika Aleksi humalluttaa varmasti mantelimuffinsin maukkaalla ulkomuodollaan niin naiset kuin miehetkin. Hyvä, sillä tällä kaudella ei olla nähty vielä läheskään tarpeeksi tärpättiä, joten jollakin keinoa tämä porukka on saatava sekaisin. Toivottavasti Valtteri Filppulan karkuun päässyt koeputkipenska Aleksi toimii tähän tarkoitukseen. Mia, 26, Helsinki. Sosiaaliset taidot. Mä oon super luova, idearikas. Mua ärsyttää, miten hyvä mä oon valehtelemaan. Miasta, a.k.a. Millusta, joka ilmaantuu ruudulle niin radioaktiiviset murikat ojossa. Nukun mun voimakivien päällä. Ei ikävä kyllä paljon klippejä tulla näkemään, sillä hän tuuttaa vähintään 15 vittua joka lauseeseen, ja tästähän YouTuben ylijumalat eivät tunnetusti pidä. BB antaa Aleksille ja Mialle välittömästi salatehtävän tukea kielensä niin pitkälle vanhojen asukkaiden rööreihin, että sitä voidaan kutsua kielareksi. Vanhoilta asukkailta tullaan kysymään tiistai-iltana, kuka on tällä hetkellä heidän suosikkiasukkaansa. Jos yksikin asukas mainitsee jomman kumman teistä, on salatehtävänne onnistunut. Sä oot kato tommonen nuori komea mies, niin jonkun nyt vaan hurmaat. Musta tulee susta mieleen vaan mun isotisko. Kovasta tahdosta huolimatta nämä lähentymisyritykset kusahtavat, eikä kukaan nimeä lempiasukkaakseen Aleksia tai Miaa. Joten salatehtävä epäonnistui. Tää oli aika vaikee. Tää oli tosi vaikee. Huvimajan nikkarointi taas puolestaan toi aluksi kaihoisasti mieleen lapsuuteni majan rakennushetket. Eli ei vittu kovin hyvältä näytä. Mutta lopulta kuitenkin huvimaja saadaan kasaan varsin mallikkaasti ja tehtävä onnistuu. Ansaiten asukkaille sangen tyydyttävät safkamassit. Häätötaistelutehtävän yhteydessä selviää jälleen, ketkä saavat päättää asukashäätön joutuvat asukkaat. Kyseessä olikin tehtävä, josta ajattelin tehdä pienen arvausleikin. Osaatteko ääninauhan perusteella arvata, mitä tässä tehtävässä oikein touhuttiin? Ai... Nyt me tarvi olla fiksu. Ei, se on sama. Ei, hyvä. Aivan oikein. Palaa peliä. Vaikka äsken kuulemani äänimaailmatehtävän aikana olisikin ollut rahtusen kosteaa sorttia, tämä tehtävä oli kaikkea muuta. Ilmassa pyrrävän hiekan räjäyttäessä asukkaiden keuhkot miltei saattohoitolevelillä. Lopulta voiton veivät Reo ja Kirsi, jotka valitsivat tulilinjalle Pirkan, Jerryn ja Merven. Merveen tämä uutinen iskee kuin vasara, hai, ja hetken sulamisen jälkeen hän tajuaa, että on aika alkaa pelata tätä peliä tosissaan. Merve on muutenkin osoittanut olevansa kaikki tai ei mitään tyylinen nainen. Kokatessa hän käyttää kokonaisen paketin suolaa per ateria, ja sheivatessa hän höylää koko naaman. Sheivaksin otsankin. Mä vedän koko naaman. Tästä tiedosta valaistuneena haluaisikin BB niekuttavan asukkaita vaikkapa kuukauden sheivauskielolla, ihan vain tieteen nimissä. Vaikka Mervellä tulikin itkua pitkin päivää häätuuhan johdosta, löytyi se kunnon suruporno kuitenkin Pirkan katsomisesta häätöpäivänä. Hänen tiedostaessaan sangen hyvin, että lähtö odottaa, kuin kuoleman tuomittu mussuttaessaan viimeistä pihviä ennen volttituolin testailua. Hyvä taas kuntopyörä vielä, kun ehtii. Myös muut asukkaat käyttäytyivät lopulta hänen seurassaan, kuin Pirkka olisi kummitus. Pirkan ongelma oli ehkä se, että hän lähti mahdollisesti liian nilkat paljana tähän käärmeiden pesään, sen sijaan, että olisi heti ottanut kaiken hyödyn irti siitä, mitä tietää ja talossa valitsevista liitoista. Asia ei myöskään suoranaisesti auttanut se, että jotenkin hän myös onnistui ärsyttämään monia talon asukkaita olemalla turhan innokas. Etenkin Nabasia, jonka migreeni johdatti vaihtui viime viikolla häiritystä Dianasta, Pirkkaan. Mutta mä olen loppu. Mä en jaksa enää. Sä oikeasti. Mä en ihan loppu. Hei, tämä on ärsyttävä. Mä en jaksa. Älä leikki mun migreeni kanssa. Hän on koko ajan siellä sisällä mun päässä, että hän painaa oikein nappi. Se lähtee vittu niin saatana vittu kuin NATO-ohjus, mikä ei sekä ikinä lähe vaikka niin uhkaa. Vitsi, mitä haikeet.
Niin. Mut peli on peli. Näin suoritella kaudella. Niin. Tässä kävi Markot. En henkilökohtaisesti ehtinyt saada Pirkasta hirveästi irti, mutta hänen häätössä jälkeisestä haastatteluista tuli vahvasti sellainen kuva, että hän oli hyvin perillä talon tapahtumista, ja hänellä olisi varmasti ollut paljon vielä annettavaa talossa, kun hän olisi ehtinyt juonittelun makuun. Sääli. Rion kohdalla on mahdotonta puhua kaksinaamaisuudesta, koska tällä saatanan hydralla on vähintään tuhannet eri valheita sylkevät kasvot, jotka kuiskivat kielet suhisten aivan joka suuntaan. Rion perustama liitto, joka on talossa dupattu Roomaksi, johon kuuluvat Reo, Miikka, Rusu ja Heidi, onkin niittänyt jo sen verran huonoa mainetta katsojien keskuudessa, että uudet asukkaat ovat heidän juonitteluistaan äärimmäisen hyvin perillä. Alex ja Mia ovatkin varpaillaan, kun balettitanssijat koetaan löytää sopivaa liittoumaa talossa, sillä vaikka Rooman kollektiivisessa päissä lotisee kuusi kuin festareiden paja-alueella. Me saadaan keskiviikkoon kuka tahansa pihalle. Mutta eikö ollutkin niin, että unohditte Jumalan näkevän kaiken? Kyllä täällä muutkin pelaavat. Häätuuhastaan voimautunut Merve on käynyt nyt hieromaan liittolaisia puolelleen Lauran kanssa. Läppä machine. Ja yritti jopa soluttautua vakojaksi Roomaan. Mähän nyt siis esitän, että mä oon niiden porukassa. Kirsi tuntuu pelaavan enemmän yksilöpeliä, sohjessaan hieman joka suuntaan kuin kiima-ajan nokkasiili, vahvimpana liittolaisena kuitenkin Navas ja jollakin tasolla myös Reo. Sofia tuntuu olevan ainut talon asukas, joka on onnistunut pelaamaan itsensä sellaisen asemaan, ettei hänellä ole juuri yhtään vihollista tällä hetkellä. Tuula taas on edelleen härskisti pihalla kuin pinkki sukka. Asukkaat ovat jo äänestäneet toisiaan sunnuntaisen häätöäänestykseen, mutta talossa käydään vielä kilpailu, jonka voittaja pääsee vaikuttamaan tämän äänestyksen tuloksiin. Asukkaiden tulee tasapainotella palloja tarjottimella kuin Pac-Manin tarjoilijat, samalla seisoen ohuen lankun päällä. Yksi toisensa jälkeen asukkaita tippui pelistä pois, jättäen lopulta kaksintaistelun Heidin ja Alexin. Tämä viimeinen taisto tuntuukin kestävä koko loppuviikon, kaksikon seisoissa hiljaa hiet poskella kuin puskarunkkarit. Lopulta 2 tunnin ja 18 minuutin tuskailun jälkeen jopa BB leipäytyi tähän meininkiin ja päätti taiston tasapeliin. Meininki tässä tehtävässä olikin niin räjäyttävän kutkuttavaa, että Sofia oli käynyt heittämässä nukkumatille pienet yläfemmat ja saa tästä myös myöhemmin rangaistuksen. Heidi ja Alex saavat siis palkinnoksi ottaa yhden häädössä olevan asukkaan pois äänestyksestä ja korvata tämän jollakulla toisella asukkaalla. Heidin ollessa uppoamisvaarassa hänet luonnollisesti otettiin pois häätuuhan alta, mutta mielenkiintoisena kierrepallona Alexi sai puhuttua Roomaan kuuluvan Heidin heittämän liittolaisessa Miikan hänen tilalleen häätöäänestykseen. Nyt näyttäisi siltä, että yksi Rooman tukipilareista onkin tehty 10 minuuttia ylikeitetystä spagetista. Heidi on mahdollisesti hieman vietävissä. Miten meni noin niin kuin omasta mielestä? Rusu ja Alexi ovat menneen viikon aikana telakoituneet varsin tiiviisti ja heidän kristillisesti tasajaettu aivosolunsa onkin tarjonnut sangen mielenkiintoisia ohjelmanumeroita pitkin viikkoa. Talossa luikertaa huhu, jonka mukaan Mervellä ja Alexilla olisi meneillään pientä Vispilän kauppaa. Sanonta, jota en muuten vieläkään ymmärrä, koska siitä saa vain kuvan, että he ovat käymässä yhdessä vatkaamaan jonkinlaista taikinaa. Tosiasiassa Merve kieltää ihastuneensa ja nyki Alexinkin yksityiselle juttutuokiolle vain juonitellakseen Rooman päämenoksi. Et Reo ei voita. Hän paljastaa kuitenkin Sofialle myöhemmin, ettei tämä maailman kaamein ajatus olisi. Joten kuka tietää, ehkä tässä on pitää romanssin tynkää kasvamassa. Viikonloppuna talossa taas täytettä uusista asukkaista. Milena, 31, Nokia. Mä oon ehdottomasti kova taktikko, voittaja. Mutta ihan ensiksi mä oon boss lady. Jenkkifutista harrastava boss lady ja gladiaattoritason mörssärimimmi Milena vaikuttaisi juuri oikeanlaisella persoonalta antamaan vastusta Roomalle, koska hänen koko olemuksestaan huokuu se, ettei hänen lautasellaan hevon paska paljoa viihdy. Matias, 24, Helsinki.
on juoruämmä. Kuitenkin mä oon läsnä tilanteissa ja mä haluan olla kuitenkin kaikille kaveri. En voinut Matiaksen esittelyvideon aikana keskittyä mihinkään muuhun kuin siihen, että milloin hänen baskerinsa lipsahtaa lattialle. Tämä laskussani on toinen asukas, joka ei osaa pukea hattua oikein. Matiakselta lipsahti kuitenkin baskerin sijasta esittelynsä aikana sellaista tekstiä, että pillu millukin jää kakkoseksi. Sen lisäksi on myös homo looseri Lutka. Nämä uudet asukkaat eivät kerkeä edes nimiään vaihtaa ennen kuin he ovat jo polkemassa peliä käyntiin. Sä oot ämmä ja sä et. Sä oot Roomassa. Juonittelun ei kuitenkaan ole sen enempää aikaa tällä erää, sillä he pääsevätkin polkaisemaan kuntopyörillään saunat käyntiin. Tästä starttasivat ensimmäiset kunnon bileet talossa, joihin BB antoi ainoaksi ohjenuoraksi lopettaa juonittelun ja liittoutumisen ja vain tutustua uusiin asukkaisiin. Tämä toimiikin varsin loistavasti noin minuutin ajan, kunnes kummatkin uusista asukkaista olivat jo kyhäilemässä tulevia liittojaan. Milena haluaisi liittyä Mervin ja Lauran liittoon, ja Matias haluaisi uusien asukkaiden pitävän yhtä, joten hän käy voitelemaan Jerryä kuin ruisleipää. Mä en tiedä, mitä mä teen ensi keskiviikkona, jos mä en lennä sunnuntaina ulos. Mä poltan koko vittu Rooma. Bileet sujuivat paskahaukkojen pettymykseksi, hyvin sopuisissa ja hilpeissä merkeissä, ja huipentuivat vain asukkaiden zombimaisen lisäjuomien ruinaukseen, johon BB ei kuitenkaan vastannut. Varastohuone! Aukee meille! Varastohuone! Se aukee meille! Parhaiten zombia larppasi kuitenkin Mia, jolta nämä tippuivat illanvietossa ja kädetkin irti. Varastohuone, asukkaat pääsivät herkuttelemaan BBn tarjoamaa 3 ruokalajien illallista, ainoana ehtona se, että keskustelun tulee pysyä yllä jatkuvasti BBn määräämistä aiheesta. Maiskutuksen ja korvia vihlovan syömäaseiden nitinän lisäksi tämä tarjosi pari mielenkiintoista puheenvuoroa. Onnellisuus alkaa olla ja loppuu ässään. Mielestäni hymyillä ja se tulee sitten luonnostaan. Pinkkiä huulipunaa, jos näkee naisella, niin voi sitä kehua ja kehuu, mistä pitää. Naisen kroppa esimerkiksi on, mitkä muodot. Luojan kiitos, Aleksi on hyvän näköinen. Miakin katsoi häntä tämän puheenvuoron aikana kuin hamsterin hakkausta. On monta tällaista feminismin muotoa. Tämä intersektionaalinen feminismi on yksi niistä muodoista. Mitkä muodot? Kun on ensin annettu vähän herkkua, pitää seuraavaksi tarjota nyrkkiä, ja BB tuokin asukkaiden tietoisuuteen, että he ovat rikkoneet sääntöjä. Ja jotkut asukkaat ovat puhuneet nimeämisestä kiellettynä aikoina. Nämä asukkaat ovat Kirsi, Nabas, Aleksi ja Jerry, jotka joutuvat kiusallisesti käydä selittämässä kaikille muille asukkaille, kelle antoivat häätö äänensä ja miksi. Sitten mitä mä kerron, hei, 2 pistettä, siksi sä oot 2 naamane. Mä olen antanut 2 nimeämispistettä sinulle. Oikein. Ja yhden Heidille. Et ole ollut asukkaiden kanssa juurikaan tekemisissä. Koen, että meidän välillä ei ole sellaista luottamusta. Moi, mä annan 2 pistettä Heidille. Siksi hän pelaa 2,5. Mä annan 1 pisteen Rube. Hän pelaa shakki, mä ei tullut lähellä. Elikkä annoin sinulle 2 ääntä, koska sinun kanssa olen ollut vähän tekemisissä. Mä oon sulle 1 pisteen, koska me ollaan puhuttu hyvin vähän. Annoin 2 pistettä Heidille ja 1 pisteen, joo, 1 pisteen Reolle. Se on ollut hirveästi vielä silloin päässyt juttelemaan. No niin. Tämän lisäksi sunnuntaina asukkaat väänsivät pihalle aivan helvetin kuumottavan puutarhatontun. Sunnuntaisessa häätöäänestyksessä olivat tällä kertaa Miikka, Rusbe, Tuula ja Jerry. Jerry vannoi aiemmin polttamassa koko Rooman, mutta taisivat bensiinit lorahtaa tällä kertaa omille punteille ennen tikun raapaisua. Itselleni ei ehtinyt jäädä Jerrystä kovinkaan paljon käteen. Hän ehti ottaa pientä kasanovan roolia lirkutellessaan hieman sinne tänne, mutta tämä ei lopulta pelastanut häntä. Pudotukset ovatkin tähän asti olleet tuskallisen ennalta arvattavia. Perinteen mukaan siinä ei kauaa mennyt ennen kuin häädetyn hautaan kipattiin mullaan sijasta kontillinen kissan paskaa. Musta hän oli tosi itsevarma tyyppi ja niinkin rohkeet halusi lähteä horjuttaa Roomaan. Tummikka 2 naamane, oikeesti, mä tulen niin vihane. Mä oon ihan sika vihanen sulle. Ei aikuinen mies voi käyttäytyä noin lapsellisesti. Mä oon tykännyt susta aina, meillä on ollut hauskaa, mut nyt niinkään no respect. Siinä toisen viikon tapahtumat. Kiitos seurasta, rakkaat katsojat. Näe mielen ensi viikko katsauksessa. Moi.